Hei, olen Tuomas Veijalainen, Lindab Groupin äänenvaimentimien tuotepäällikkö. Tänään kerron teille Lindabin ratkaisuista teollisuusilmanvaihtoon. Lindab on jo vuosikausia tunnettu äänenvaimennuksen erikoisosaajana. Nyt olemme laajentaneet tuotevalikoimaamme teollisuusilmanvaihdon muihinkin tuotteisiin. Lindab on ruotsalainen pörssiyhtiö, jonka toiminta-alueena on pääsääntöisesti Eurooppa. Suomen Lindab on tästä hienoinen poikkeus. Olemme toimittaneet erityisesti teollisuusilmanvaihdon äänenvaimentimia ympäri maailmaa. Tällä hetkellä tuotevalikoimamme kattaa käytännössä koko teollisuuslaitoksen tarpeet. Ilmanvaihtoratkaisut toimistoihin, tuotantotiloihin ja varastoihin. Perustuotteemme on edelleen äänenvaimennin, jonka lisäksi tuotevalikoimaamme on muutamia vuosia sitten lisätty ulospuhalluspellit. Nyt uusimpana ovat tulleet kanavat, päätelaitteet sali- ja toimistotiloihin, säleiköt, tulo- ja poistoilmaan, palopellit, sulku- ja säätöpellit ja lisäksi myös savunhallintakanavan osat ja kanavat. Toisin kuin perusilmanvaihdossa, teollisuuspuolella on paljon ratkaisuja, jotka ovat hyvin yksilöllisiä kohteesta riippuen. Näin ollen olemmekin kehittäneet järjestelmän, jolla pystymme tekemään hyvin räätälöityjä ratkaisuja asiakkaan tarpeiden mukaisesti. Talonrakennusilmanvaihdossa useimmiten valmistusmateriaalina on sinkitty ohutlevy 0,5–1,2 milliin. Teollisuuspuolella käytetään hyvin usein huomattavasti paksumpia materiaaleja. Sinkittyä peltiä pystymme hitsaamaan 3 milliä paksuun materiaaliin saakka. Hyvin usein kuitenkin teollisuuspuolella käytetään erilaisia erikoisteräksiä, esimerkiksi ruostumatonta tai haponkestävää. Hyvin paljon teollisuusratkaisuin käytämme myös mustaa peltiä, joka hitsataan ja tuotteen valmistuttua tuote maalataan tai sinkitään. Toisinaan käyttää myös hieman erikoisempia materiaaleja, kuten korttenterästä tai alumiinia. Äänenvaimentimissa teollisuuteen hyvin usein, lähes aina, äänenvaimennusmateriaali suojataan reikäpellille. Tämä materiaali on joko sinkittyä tai haponkestävää terästä. Toisin kuin normaalissa ilmanvaihdossa, jossa kanavat ja osat liitetään toisiinsa kumirengastiivistein, teollisuuspuolella käytetään hyvin paljon laippoja, joiden paksuus voi vaihdella tarpeen mukaisesti 3–15 milliin. Kuten jo mainitsin, mustasta teräksestä tehdyt tuotteet on aina syytä pintakäsitellä. Ne joko maalataan tai sinkitään, jotta saadaan niille kunnollinen korrosion kesto. Vaimennusmateriaalit. Lindabin käyttämät vaimennusmateriaalit voidaan käytännössä jakaa kahteen eri tyyppiin. Mineraalivillat tai polyesteri. Mineraalivilloissa on käytössä sekä lasi- että kivivilla. Lamellivaimentimissa käytämme aina vaimennuslevyä, jossa on jokin pinnoite. Joko ohut huopapinta tai hieman paksumpi linttekangas. Tämän pinnoitteen tarkoituksena on se, etteivät mineraalivillakuidut pääse irtoamaan ilmavirtaan. Pyöreissä vaimentimissa käytämme joko lasi- tai kivivillamattoa, joka asetetaan ulkovaipan ja reikäpellin väliin. Reikäpellin ja villan väliin laitamme huopakankaan, jotta kuidut pysyvät paikoillaan. Lisäksi voidaan käyttää niin sanottua sullovillaa, jonka lämpötilan kesto on 300 astetta. Tällaisia erikoisvilloja käytetään erityisesti silloin, kun prosessissa on hyvin korkeita lämpötiloja. Kaikki tuotteemme voidaan puhdistaa joko nailonharjalla tai imurilla. Linttekangas pystytään myös puhdistamaan kostealla liinalla. Mineraalivillojen paloluokka on aina A1 tai A2, eli kyseessä on palamaton materiaali.
Toisena vaimennusmateriaalina meillä on Acutec polyesterikuitu. Se on pinnoitettua levyä tai muotoon puristettua elementtiä. Polyester on hyvin hygieninen materiaali, siitä ei voi irrota minkäänlaisia mineraalivillakuituja. Polyesteristä valmistetut vaimentimet voidaan puhdistaa pyörivällä nailonharjalla tai pölynimurilla. Jos tuotteen rakenne on avattava, silloin vaimennusmateriaali voidaan tuotteen sisältä irrottaa ja tarvittaessa pestä vedellä tai vaihtaa uuteen. Polyesterin paloluokka on PS1D0, eli käytännössä tuote on paloa levittämätön. Koska polyesterikuitu ei sido itsensä vettä, Acutec polyesterimateriaalia käytetään erityisesti silloin, kun prosessissa vapautuu runsaasti kosteutta. Tässä näette Lindabin tuotteita perustalonrakennukseen, eli kanavia, käyriä, muuntoyhteitä, jatkoyhteitä, T-haaroja. Lähes kaikki nämä tuotteet voidaan tehdä myös teollisuuskäyttöön. Tällöin tuotekoodi on pitkälti sama kuin talonrakennuksessa lisättynä koodilla IND. Ja ero perustuotteisiin on materiaalipaksuuksissa ja materiaalilaaduissa. Eli hyvin usein käytetään muun muassa haponkestävää terästä. Liitostapa teollisuustuotteissa on hieman toinen kuin talonrakennuksessa. Talonrakennuksessa perinteinen hyvä ratkaisu on kumirengastiiviste ja tuotteet kiinnitetään toisiinsa vetoniitein. Teollisuuspuolella käytetään paljon hitsauskauluksia, eli kaikki osat ovat suorilla päädyillä ja liitetään toisiinsa hitsaamalla kohteessa. Toinen yleisesti käytetty ratkaisu on laippaliitokset. Pääsääntöisesti käytämme jonkin standardin mukaista laippaa, esimerkiksi Eurovent tai DIN, mutta tarvittaessa voimme tehdä reikäjaon myös asiakkaan toiveiden mukaisesti. Eli kaikki kuvan osat perustuvat meidän normaaleihin talonrakennuksen tuotteisiin. Käyrät, kanavat, haarakappaleet, äänenvaimentimet ja muuntoyhteet. Erona on materiaali, joka on tässä tapauksessa haponkestävä teräs, 3 milliä paksu ja liitostapana laippaliitsu. Teollisuusilmanvaihdon äänenvaimentimet ovat hyvinkin samanlaisia kuin talonrakennuksen äänenvaimentimet. Erona jälleen materiaalipaksuudet ja erikoisteräkset. Tässä ylhäällä näemme äänenvaimentimen, jonka sisällä on vaimennuspatruuna. Tätä käytetään hyvin yleisesti muun muassa aksiaalipuhaltimien yhteydessä. Tässä tapauksessa näemmekin tuotteen, jossa on niin sanottu päätylaippa, eli äänenvaimentimen pääty toimii samalla laippana. Päätyyn on upotettu sisäkierren niitit, jolloin kanava tai puhallin on siihen hyvin helppo liittää. Alapuolella näemme peruspyöreän vaimentimen ja siitä sitten teollisuusversion, jossa on materiaalinen haponkestävä teräs ja tässä tapauksessa asiakkaan toiveiden mukainen laippa, jossa on ainoastaan 4 reikää. Oikealla puolella on sitten lamelliäänenvaimennin suorakainekanavaan. Ja kun siitä tehdään teollisuusversio, yleensä sitten käytetään hieman järeämpiä materiaaleja, erikoisteräksiä, maalattuja ratkaisuja, laippaliitoksia. Tässä tapauksessa vielä lisänä suojaverkko, jotta ilmanvaihtojärjestelmän sisään eivät pääse linnut tai eläimet. Teollisuusvaimentimet mitoitetaan pääsääntöisesti aivan samalla tavalla kuin normaalitkin vaimentimet. Eli käytämme niihin mitoitusohjelmojamme Lindqvist ja Dim Silencer. Toisinaan ilmavirrat ovat niin suuria, että äänenvaimentimen koko kasvaa niin suureksi, ettei sitä pystytä enää kuljettamaan kokonaisena. Tällöin hyvä ratkaisu on toimittaa pelkästään vaimennuslamellit. Käytännössä mitoitus tehdään, kuten pienemmällekin vaimentimelle. Tässä tapauksessa teemme aina asiakkaalle asennuskuvat
jotta asennustyö työmaalla sujuu helposti ja nopeasti. Näiden perusäänenvaimentimien lisäksi teemme hyvinkin erikoista tuotetta, joka on niin sanottu reaktiivinen äänenvaimennin. Siinä vaimennin mitoitus vaatii aina hyvin tarkan taajuuskohtaisen äänimittauksen, jonka voimme tarvittaessa tulla suorittamaan asiakkaan tiloihin. Tässä tuotteessa vaimennus perustuu äänen kumoamiseen vasta-äänellä. Eli käytännössä tuote toimii hyvin samantapaisesti kuin auton äänenvaimennin. Ja tällaista tuotetta käytetään silloin, jos ongelmalla on jokin tietty taajuuskaista, jossa on hyvin korkea melupiikki. Eli reaktiivisella vaimentimella pystymme poistamaan tämän piikin, ja sitten kokonaisäänetasoa pystymme laskemaan perusäänenvaimentimilla. Tässä kuvassa näkyy vasemmassa laidassa myös toimittamamme lamellivaimennin, jonka koko on 1800 x 1800 milliä ja pituutta 2,4 metriä. Tämän tekee erikoiseksi haponkestävän valmistusmateriaalin lisäksi se, että vaimennin on varustettu ovilla, joiden kautta vaimennuslamellit saadaan helposti vedettyä ulos, puhdistettua tai tarvittaessa jopa vaihdettua uusiin. Minkä takia toisinaan halutaan, että kanavistot hitsataan? Yksi syy on materiaalivahvuus. Jos materiaalivahvuus on paksumpi kuin 1,25 milliä, tuotetta ei voida valmistaa kierresaumakanavana. Tärkeitä asioita ovat myös ilmatiiveys, energiansäästö, mutta erityisesti teollisuuspuolella kanavistoissa usein virtaa vaarallisia kaasuja tai kuumia savukaasuja. Vesitiiveys erityisesti silloin, jos kanavan sisällä virtaava kaasu sisältää paljon kosteutta. Emmehän halua, että mahdollisesti kanavan sisään tiivistyvä kosteus alkaisi valumaan saumoista tehdastiloihin. Lisäksi vesitiiveyden vaatimuksen voi aiheuttaa ulkoilman rasitukset: sade, lumi ja tuuli. Hyvin tärkeää on toki myös korroosion kesto. Toisinaan teollisuusratkaisussa ilmassa on syövyttäviä aineita, joiden pitoisuus on niin suuri, että ohuet kanavaseinämät eivät sillä kestäisi riittävän pitkään. Hyvin tärkeänä syynä hitsatuille ratkaisuille on myös paineen kesto. Tavallinen kierresaumakanava ei kestä mahdottomia yli- tai alipaineita, mutta hitsatuille ratkaisuilla päästään paljon korkeampiin paineluokkiin. Seuraavissa kuvissa on muutamia hitsattuja tuotteita. Tässä esittelen teille varsin suuren käyrän. Sisähalkaisia on 2,3 metriä, ulkohalkaisia 2,7 metriä. Eli tässä on käytetty 150 mm polyesterieriistettä. Ja tässä näemme erilaisia tuotteita, jotka on tehty joko mustasta pellistä maalattuna. Tämän imukammion sisältä löytyy äänenvaimennuseriste, jolla saadaan noin 5-10 desibeliin äänenvaimennus aikaiseksi. Muut kuvat esittävät meidän käyriä, muuntokappaleita ja kanavia, jotka on tehty sinkitystä pellistä hitsaamalla. Kun kyseessä on teollisuuskohde, on vielä tärkeämpää tutustua asiakkaan tarpeisiin ja löytää ne tiedot, jotka tarvitaan, jotta saamme tehtyä oikean mitoituksen ja oikeanlaiset tuotteet asiakkaan tarpeen mukaisesti. Lähtötietoja ovat muun muassa koko, halkaisija, leveys tai korkeus ja tuotteen pituus. Malli, onko kyseessä kanava, käyrä, muunto, vaimennin tai niiden yhdistelmä. Kanavan materiaali ja materiaalipaksuus. Ja lisäksi liitostapa. Teollisuustuotteiden tuotanto Lindabilla on keskitetty Jyväskylään Keski-Suomeen. Joskus onkin ihmetelty, kuinka on mahdollista toimittaa näitä tuotteita ympäri maailmaa. Väitetäänhän, että suomalainen työ on kallista. Ja Suomesta kuljetusmatkat ovat pitkiä. Ratkaisumme tähän ongelmaan onkin palvelu ja luotettavuus. Me pystymme tarvittaessa tekemään äänimittaukset kohteessa, tuotteiden mitoituksen ja suunnittelun sisältäen valmistus- ja asennuskuvat
ja toki valmistamme sitten itse tuotteen. Eli kaikki vaiheet esisuunnittelusta tuotekokonaisuuden valmistukseen. Näin toimien vastuu ei ole hajautettu monelle toimijalle, vaan kokonaisratkaisu on saatavilla yhdeltä luukulta. Kiitos mielenkiinnostanne. Olettehan yhteydessä, mikäli tarvitsette lisää tietoja, mitoituksia tai tarjouksia kohteisiin. Yhteyshenkilömme on Pia Kyrölahti.